mun mielestä se on hyvin tärkeää, jos joku kokee, että mä oon spirituaalinen ihminen. Mä itse pidän spiritualismia hyvin tärkeänä asiana. Sen hyvää muotoa, sen puhdasta muotoa. Spiritualismi voi olla niin pahakin asia. Mitä se puhdas spirituaalisuus sitten on? Se on henkisyyttä ja sen, mitä kuvittelee oppineensa jakamista. Oletko sä valinnut tähän tekstejä? Ei, kaikki on. Koko litania on Timon tuotantoa. Vesku muistaa väärin, siellä on 4 lupausta niminen biisi, joka on kyllä mun mielestä Veskun ajatuksesta. Se oli Bodhisattva-lupauksesta. Joo. No se on totta. Et en olisi välttämättä muuten löytänyt sitä. Kerrotko siitä vähän lisää näistä lupauksista? No Bodhisattva-lupaus tarkoittaa sitä, että jos ihminen on maksanut karmansa ja on valmis astumaan, on sitten taivaspalvelu tai nirvana, miksi sitä kukin kutsuu, niin luopuu siitä palatakseen töihin, jos kokee, että täällä on tehtävää. Mistä löysit tämän tekstin? Sen ajatuksen mulle mun opettajani, henkinen opettajani sanoi, 30 vuotta sitten, että tehdä se lupaus, sitä ei tehdä näin sormeja napsäyttämällä, vaan mieti sitä muutama vuosi. Ja niin mä tein ja olen sen lupauksen tehnyt. Ja se on omassa karvassa, että siitä pääsee pois millään. Mitä se karma oikein sulle merkitsee? Se merkitsee mulle periaatteessa, no se merkitsee, se on hyvä ja pahan välinen ero. Karma on se, mitä sä aiheutat, ja sitten taas toisaalta, mitä sä voit maksaa tehtyjä virheitä. Entäs jos ei pysty maksamaan tekemiä virheitä? Se täytyy yrittää uudestaan. Vaikeita se on. Okei. Tässä on lähdetty siis monen eri uskonnon alueille ja Kalevalaakin on ja tämmöistä intiaaniperinnettä. Ja sä oot sanonut jossakin haastattelussa, että et ole uskovainen, mutta uskot. Mihin sä uskot? Mä uskon minään, että minä olen kaikki. Me ollaan nämä seinät ja kaikki samaa juttua. Mutta erillisyyden päättymiseen, siihen, että ei kuvittele olevansa erillinen, ainutkertainen, ainutlaatuinen, vaan me ollaan kaikki vastuussa toisistamme ja itsestämme sitä kautta. Levyn ja kirjan otsikkona on pyhät tekstit. Ne on jonkun ehkä pyhinä pitämiä, mutta mikä niitä muuten yhdistää, näitä valittuja tekstejä? Se, että ne on pyhiä. Mä en tiedä, kenen mielestä ne ei ole pyhiä. Kertooko ne samoista asioista tai onko niillä... Kaikki maailman opettajat, kaikki suuret opettajat, kaikkien uskontojen profeetat puhuu samaa asiaa ja neuvoo ihmisen käyttäytymään ja kasvamaan samalla tavalla. Ne vai
ymmärretä sitä ja riidellään ja kirkot sotii ja taistelee ja asettaa itsensä paremmuusjärjestykseen. Ja mä sitä muuten osaa sanoa. Niin, tätä tehdessä on kyllä tullut sellainen ajatus, että nykyyhteiskunnassa ja meidän kulttuurissa kyllä niin kuin korostetaan aika paljon sitä erilaisuutta. Ja kaikki on mielellään tosi erilaisia ja ainutlaatuisia ja näin. Että musta olisi kyllä ihan hyvä ehkä väliin korostaa sitä samanlaisuutta, koskien myös uskontojen sisältöä. Että ne on loppujen lopuksi kyllä hyvin samankaltaisia ne kysymykset, asettelut ja myös ne vastaukset niissä uskonnoissa. Ja opetukset. Opetukset.